vähän nykyaikaisemman matka-asun päälle. Pettykin varmaan olisi käyttänyt farkkuja, jos olisi keksinyt. Kyllä varmaan mä uskon. Eikö Nathan ehdottanut sille, että pitkiä housuja se Ehdotti, niin, kyllä. Joo, kyllä. Kiitos kun järjestit tämän. On ollut mukava päivä. Kiitos kaikille. Turvallista matkaa. Kiitos. Joo, vuoden päästä sitten nähdään niin kuin livenä oikein taas. Kyllä. Mä lähden junaan lukemaan niitä spesiaaleja. Ai niin, sä pääsit käsiksi niihin jo. Kyllä. Yksi kommentti oli vasta kommentoinut ihan viimeisen sähköpostiin. Kuulemma ylimääräisten kosintojen karsinta olisi nyt tarinan meitä. Okei. Mutta sitten oli tosiaan joku luku, että minkä takia mä tämän pois. Ei se niinku, ei se tullut mitenkään oleellinen, mutta ei se nyt mitenkään niinku huonokaa. Mä oon jotenkin jännä kirjoittaa sitä kasvia. Mä oon niinku kevät talvessa 31. Se on kumminkin niin lähellä nykyään. Se on se, että mun äiti on syntynyt 31. Ja niin, se on niin, jotenkin rupeaa olemaan sitten jo. Niin kuin, se on vähän eri, kun mä muistan, että kun mä mietin sitä aloitusvuotta, vaikka mä sitä sen kummemmin niin kuin mihinkään historian tapahtumiin liittänyt. Oikeastaan varmaan ensimmäinen historian tapahtuma, mitä mainitaan, niin Madeleinehän, kun se pitää sitä puhettansa, siinä puhuu suomalaisista naisten äänioikeudesta. Että siitä voi niin päätellä, että mitä vuotta eletään, mutta mä aloitin sen 1902 sen takia, kun mä ajattelin, että se on tarpeeksi pitkä väli sinne sotaan, että siinä niin kuin, että jos, niin kuin saa kaikessa rauhassa kirjoitella. Ja no joo, sotakin on jo käyty. Mutta se mitä lähemmäs tullaan nykyaikaan tavallaan, se jotenkin muuttuu se tarina, että se ei ole enää sitten se ihan samanlainen. Niin, toisaalta 30-lukuvasta mielenkiintoinen on monestakin syystä. Monestakin syystä. Ja mä katsoin, että mulla oli välilehti auki, Natsi-Saksa. Hei, sitä Felixistä mä ajattelin, että eikö sen niin pitänyt olla juutalainen? Se on juutalainen. Niin, se on. Miten se sodasta? Miten se selvisi Saksan armeijasta? Siis ensimmäisen maailmansodan. Niin, Se oli ensimmäinen maailmansota. Joo. Siihen aikaan ei ollut mitään ihan, ne oli normaalia tavallisia saksalaisia. Mä oon sunnut sitä niin kauheasti silloin. Mutta mä oon jo miettinyt, että mitä sille tapahtuu. Niin, kyllä mäkin oon miettinyt ihan hirveästi. Ihan kauheasti oon miettinyt, että mitä sille tapahtuu sitten. Ensimmäisen maailmansodan aikana siis juutalaisilla, ne oli ihan niin kuin kuka tahansa. Olit sitten luterilainen tai katolinen tai luterilainen. Kyllä, mutta mitä sitten tulee kolmisia? Niin, mitä sitten tapahtuu, kun tulee toinen maailmansota? Tai sitten kun ne alkaa, kun se alkaa se tavallaan se Hitlerin valtaosu, niin mitä sille sitten tapahtuu? Mua kiinnostaa, mitä Beverlylle on tapahtunut. No minä voin kertoa. Nyt täällä ollaan. Onko hän jo risunut sukkana? Joo, kyllä muakin vähän kiinnostaa. Beverly on sellainen hahmo, että mä kehitin sen jo vissiin, kun mä kirjoitin tuota Vettä ja muutosten aikaa. Ja mulla on koko ajan ollut, että siellä Amerikassa on ollut jotakin. Ja mun piti tuoda Beverly siinä vaiheessa käymään Skotlannissa. Mutta se jotenkin, se tapahtui tietysti niin kauheasti kaikkea muuta, niin se jotenkin jäi. Voihan se vielä tulla. Ja sitten se myrskyvuosiskin se jäi. Ja sitten sen joulutarina, nyt. Kerromme totuuden. Tänkänin Amerikan vuosista. Mutta se ei tarpeeksi kyllä käynyt sen kimppuun. Siis kyllä se saanut niin langeta vähän oikein kunnolla mun mielestä. Kumpi? Dankan tietenkin. Olisi saanut langeta. Ei se voi olla vaan niin, että se oli nimetty. Niin. Niinpä. Kyllähän hän harkitsi vakavasti tätä avioliittoa. Niin kyllä. Joo, mutta se oli todella hyvä, se oli todella ihana kertomus. Mä jotenkin yhdistän sun sitaatin, kun sä laitit Grace-kirjasta sen, että oli niitä ruskeita, tai siis ruostejen värisiä heinälinnassa. Mä jotenkin yhdistän sen Beverly. Nyt katsotaan ilmettä. Siis me mietittiin kotona, että onko mahdollista? Kyllä on hyvin tarkkasilmäinen se. Kyllä paljon parempi muisti, joka ikinen sanan muistaavat, mitä sä oot ikinä niinku. Joo. Joo. Tämä keskustelu varmaan tyssää aika lyhyen. Jos se tyssää tai jo lyhyen. Valitettavasti. Emme nyt saa kuitenkaan tietää. Ehkä seuraavassa tapaamisessa voidaan keskustella sitten. Siitä aiheesta.
se on jännä, että kun kirjoitti noita ensimmäisiä Pettyjä, että mähän olin suurin piirtein sen ikäinen, oikeastaan nuorempi kuin Petty silloin kun mä aloitin. No sitten mä olin jo vanhempi, 10 vuotta vanhempi, kun mä kirjoitin sitä 3. osaa. Ja myrskyvuosi. Nyt taas sitten tosiaan, että niin kun Petty on pikkusen vanhempi kuin minä nyt. Jankan täyttää 50 nyt tänä kesänä. Niin miettii, mitä se, mikä se on ollut siihen aikana se. Että 50-vuotiaat, miksi täytti 50, niin otettiin kuvia, ne oli hillittömät kukkakorit, sellaiset valtavat, kun ihmisiä kokoiset melkein. Että niin kuin olisi ollut ruumiin. Meinasin just sanoa, että kuvat on just niin kuin se ihminen olisi siis pantu arkkuun. Niin. Se pöytä oli täynnä kukkia, se oli ympärillä kukilla ja se ihminen törötti sinne kesken. Se oli just näin. Joo. Ja ne oli täysin niin. Mulla on nyt, kun mä kirjoitan, niin se on kauhean, mä en pysty lukemaan yhtään mitään. Mä oon vissiin vuodessa lehtiä. Joo. Se on aika järkyttävää, kun mä teillekin sanoin, että no ei oppi tätä Grace-kirjaa, että mä kirjoitan kaiken rauhassa, mä nautin siitä ja ihanaa. Mutta ei tämä oikein ihana tilanne, mulla lehdet kasaantuu ja mä luen. Mä en oikeastaan katso TVtäkään, eikä. Mä vaan elän jossakin siellä. Onko se vaikea persoona toi Kaisikus kirjoittaa? On. No joskus se on vähän muualla. Mä sitten könnään toisessa päässä taloa ja teen jotain omia. Niin, nyt kun sä oot ruvennut säveltää, niin... Sitten kun teette sen elokuvan, niin sittenhän Sami voi säveltää. Sami säveltää musiikkia. Joo. Ja näyttelijätkin on jollakin miehiä. Ei täällä naisilla ole mitään. Ei niillä nyt. Me voidaan niitä esittää ne naisosat sitten. Ai jaa, onko aivan hyvin. sulla joku rooli mietittynä jo? Ei mitenkään. Joo, kyllä. Joo, mäkin muuten aina mietin niitä, niin että mä näen ne, kun sanot sitä, että sä aina näet ne. Niin mä kans niin mietin aina, että mitenkä se... Ja sitten monesti mä mietin, että miltä tää näyttäisi, jos tää näyteltäisi. Mulla on sama juttu. Mä näen sen elokuvan koko ajan. Mä näen kanssa, että mä mietin, että näyteltäisi vaan. Se elää mulla niinku. Joo. Ihan niin kuin Hulluslahdessa mä olin siellä luokassa. Se on hauska, koska kun mä kirjoitan, kun mä tosiaan niinku... Mä varmaan, jos mä peljästyn, jos Sami tulee sillä lailla yhtäkkiä siihen, jos mä esimerkiksi työhuoneessa kirjoitan. Koska mulla varmaan niinku ilme, että mä niinku näyttelen sitä. Ja mä näkin lausun niitä repliikkiä, ja sitten mä hyppään yhtäkkiä, kun se ilmestyy sinne. Se vie. Mä varmaan aika rasittavaa on ollut. Viime vuonna mä kirjoitin 2 Pettyä. Mä olin niinku koko ajan jossakin. Ja sitten vielä joulukertomukset päälle. Mä mietin sitä just, että ei ole muuten Kurakauppala ilmestynyt hetki. Ei oo ilmestynyt. Se oli vähän pelottavaa, kun sä verkos lukemaan myrskyvuosia, kun se ei tosiaan ole niitä mitään, niin kuin ole vaatinutkaan, että se lukisi niitä muita, mutta ei ole itse olisi siinä kiinni se sota. Joo, että mä luen noita sotahistoriaa. Ja sitten toisaalta mä luen semmosia pähkiä dekkareita, se on se toinen pää, että oikeastaan mitään muuta sitä välitä. Ja sitten Petty. Mä jännittiin kokeilla, että sitä löytyy joku hirveä moka, että kun mies lukoo, niin eihän niin joku tuolla armeijan jutut, että eihän ne mulle ole niin. Joo. Mutta ei se ainakaan sanonut, että se olisi Niin, se on varmaan joka paikassa vähän erilaista se. Niin, mutta aina voi verrata skotlantilaisissa joukoissa, että mä olin hyvin tapauksissa. Se on jännä tuo huumori, silloin kun Pettyä tein, niin mä halusin nimenomaan, että pitää olla huumoria. Justiin niinku, mä en ole koskaan ymmärtänyt sitä, kun Annallahan oli sitten sankari, se kun hän haaveili, että mikä se sankari, sitä on tumma ja synkkä. Se synkkyyttä mä en koskaan tajua. Niin että mitä iloa olisi vähän synkän äijän kanssa, synkistellä. Ei mitään. Ei yhtään mitään. Tämä on ollut peitetty. Voi ei! Katsotaan nyt. Juoksu koululuko. Tuohon olisi kaikille ollut hattunaula. No olisi joo. Oi kaikki hatut siihen nyt vielä. Tai käsilaukut. Joo, kyllä. Hei, tehdään niin, ihan oikeasti tehdään niin. Hatut ja käsilaukut siihen. Joo, kyllä. Ihana asetelma. Tää on vähän tällaista niinku
alttaripalvontaa. Täytyy sanoa, että mä vähän mietin, että pikkusen nyt. Ei mene yhtään liian pitkälle oikeasti mun mielestä. Onko Kaisa silloin siis pidetty tuota nenäliinaa mä mietin, että onko sitä pidetty tolleen? Mun mielestä sitä on pidetty, ehkä ei nyt näin näkyvästi, mulla on vähän nyt sisäpiirivitsinä näin. Mutta siis niinku, ne on laittanut vyöhön tavaroita, niinku Pettyskin vähän laittaa kirjeitä ja vaikka mitä. Ei ollut taskuja, niin. Kyllä on nimikoitu nenäliinun D-kirjaimella. Näin. Tämä muuten Veena se on se, missä anteeksi. Missä Emma Wood esiintyy ja sitten se kertoo. Onko mä nyt jotenkin taas tieltä? Mä tuun pois täältä, niin mä en aina tiedä. No kun mä... Pannahan ne koukut siihen nyt ja laittakaa ne mösällä sinne kans. Ja... Saanko laittaa? Varmaan sinne ylhäälle. Tää mun laukku on vähän iso. Ei se mitään haittaa. Se on kuitenkin ihana. Mietin pitää tässä. Joo. Sanoin, että se onkin vaan tässä yläksi. Joo, pois sen sitten. Ei. Silti ihan variset on. Ihan variset tää kakkosta. Niin on, joo. Pitääkö tää laittaa? Mun Pitää laittaa siihen, missä ei ole kahvaa, niin se pitää laittaa jotenkin. No täällä on seuraava, mutta se on Kaija se sun oma ylemmäksi. Tai sitten tämä Joo, tänne Kaija. Ei, mutta tuo menee liian päälle. Mä ajattelin, että jos laittaisi tuohon alakoukkuun, mutta katoppa. Näkyykö se siellä? Näkyy se. Noin, näkyy se. Ja näkyy, että se soituu siihen hattuun. Niin. Ja kato. Vau, se kassi. Tämäkin on isompi kuin tuo kirkaskin, niin sekin pitää panna alemmas. Sitten Leenan hattu ja tyttöjen hattu. Joo, kippaseeko sä viini hakemassa? Täällä on sinne. Tässähän se tulee just semmoisen kuvan, niin kuin se kuvituskuvia pettyy, että niin kun on koulussa, se joku kutsut jonkun luo. Niin kyllä. Ne ovat kaikki hatut. Hatusnaulatkoon ja kauhean kikatus kuuluu jossakin. Vitsi kun ei tajuttu ennemmin, että olisi saanut tuon marjukan ja sinikan. Ei kaikkea ymmärrä. Ei. No pitääkö nämä vaihtaa pois? Tiedän, että se on vain hienoa. Ei, joo, mäkin vaan tuossa ruman paperin kävässä kattonut Joo, sinne kyllä. kanssa. Niin. Mitä mä näen? Joo, ihana. Puuttuuko sitä vielä joku? Ei puutu. Saminha. Yhden miehen hattu. Sä et mitä, kuka se mahtaa olla? Dungani. Kyllä. Joululahja valvojaisi.